Radio Kääpälä. No niin, terve vaan kaikki kuuntelijat ja se on Radio Kääpälä taas täällä. Pienen tauon jälkeen uusia jaksoja ja se on Tuukka täällä puikoissa ja mulla on täällä vieras. Ja meidän mysteerivieras on tänä iltana täällä IG, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ja mä oon kuullut semmoisen jutun, että sä saatat olla Suomen kovin Matti Nykäs-fani. Pitääkö tää paikkansa? Niin, onko niitä koskaan listattu, mutta kyllä kova fani olen. Eli tämmönen vaatimaton aloitus. Jos sun pitäisi IG kuvailla Matti Nykästä jotenkin semmoselle ihmiselle, joka ei tiedä lajista nimeltä mäkihyppy mitään, tai tiedä kuka on Matti Nykänen, niin kuvaile Matti Nykästä jotenkin. Mies eli lyhyen ja värikkään elämän, jota hallitsi julkisuus koko aikuisiän ja värikkäitä käänteitä oli elämä pullollaan. Ja siellä oli myös arvokisa-mitalleita ja oli suuria voittoja ja suuria tappioita. Kyllä niitä oli. Nyt lähdetään tämmöisellä, no joku voisi sanoa, että tämä on joku peli, mutta tämä ei ole mikään peli, vaan tämä on tämmöistä Matti Nykäs triviaa. Eli mennään nyt tässä Matin yksityiselämässä. Käydään läpi Matin avioliittoja, jos se sopii. Sopiihan tuo. No niin. Elikkä mulla on nyt täällä Matti Nykäsen 5 aviovaimoa listattuna. Ja jos mä sanon nyt yhden aviovaimon nimen, niin sun täytyy tietää, monesko avioliitto hän on Matti Nykäselle. No niin. Onko säännöt selvät? Kyllä. No niin. Ja heitetään täältä ensimmäisenä tämmönen nimi kuin Pia Talonpoika. 5. Oikein, 5. Se tuli kuin apteekin hyllyltä sieltä. Lävähti. Kyllä. Pia Talonpoika 2014-2019 Nykäsen kuolemaan saakka. Asuivat Lappeenrannan Joutsenossa. Ja se meni täysin oikein. Seuraava nimi tulee täältä. Tiina Hassinen. Ensimmäinen. Oikein, sekin tuli apteekin hyllyltä, kyllä. 1986-88. Ja heiltä on avioliitosta 1 poika. Syntynyt 87. Kyllä, Sami. Sami, etunimi on Sami, kyllä. Hyvä, eli 2/5 tällä hetkellä nyt. IG sulla oikein. Ja seuraava nimi tulee tässä. Sari Paanala. 3. Oikein, Sari Paanala, Matti Nykäsen 3. avioliitto 1996-98. Meillä on 2 nimeä. Pia Hynninen. 2. Kyllä, Pia Hynninen 1989-91. Ja liitosta 1 tytär. Tuleeko nimeä mieleen? Eveliina. Syntynyt 1990. Ja Mervi Tapola, 4. 2001-2003 ja sitten 2004-2010. Elikkä ainakin avioliittojen perusteella täytyy sanoa, että IG sun Matti Nykänen tietämys on huipussaan, mutta tämä ei mikään tietokilpailu ole, mutta tämä oli tämmöinen, törmäsin tämmöiseen testiin jossain ja itse koitin tehdä sen, niin en mä tosta tiennyt kuin Mervi Tapola ja en tiennyt sitäkään niin kuin paikkaa oikein. Mutta Matti Nykästä kun puhutaan, Matti Nykänen
syntynyt 1963. Mä oon itse sitä ikäluokkaa, että Matti Nykänen ei enää aktiiviurheilija ollut silloin, kun meikäläinen on alkanut urheilua seuraamaan. Niin kerropas IG nyt sitten, jos haluat paljastaa, mitä ikäluokkaa sä oot ollut ja mikä on se ensimmäinen Matti Nykäs hetki, mitä sä muistat? No sehän on alkanut Matin seuraaminen siinä vaiheessa, kun oppinut lukemaan, eli se on siinä 7 vanhana opin lukemaan, ja silloinhan lehtiä tietysti katsottiin ja otsikoita, niin sieltähän Matti löytyi, ja sitten muistan kyllä katsoneeni sitten mäkihyppykilpailuja. Meillä ei kotona niinkään niitä katsottu, mutta mummolassa katsottiin niitä aina, ja siellä oltiin usein viikonloppuisin, niin siellä kahtoin, ja sitten muistan ne Kälkärin hypyt. Joskus on luullut, että on kahtonut sen kisan suorana, mutta se on tullut siihen aikaan, että tuskin olen ollut itse hereillä. Että se on ollut varmasti sitten seuraavan aamun uusinta siitä. Ja siitä se on sitten lähtenyt Matin seuraaminen liikkeelle siinä 7 vanhasta, kyllä. Seurasitko tohon aikaan muita Suomen maajoukkueen mäkihyppääjiä kuin Matti Nykästä? Vai oliko se nimenomaan Matti? Matista se alkoi, mutta tottahan sitä sitten alkoi muitakin seuraamaan, mutta kyllähän sitä aina Mattia kannustettiin. Että se ei Jari Puikkonen ollut mitään, että kyllä sitä aina Mattia kannustettiin tosiaan. Jari Puikkonen ei ollut mitään, kärjistetysti, mutta joo, Matti, urheiluura. Itselläni on tässä nyt siis Matin Wikipedia-sivu auki, ja täältä voi lähteä näitä luettelemaan tietysti kaikki saavutukset, mitä on aika paljon täällä, mutta näitähän riittää. Ja mainitsit Kälkärin olympialaiset. Ja 84 Sarajevossa jo tuli näköjään kultaa. Ja 88 Kälkärissä 3 kultaa, 2 henkilökohtaista ja joukkueen mäki. Kyllä saavutukset on isoja, ja kun ajatellaan, että ura päättyy kuitenkin jo 25-vuotiaana, niin se tuntuu nykypäivänä käsittämättömältä, että miten niin lyhyessä ajassa niin paljon tuli voittoja. Että kyllä se ylivoima on ollut jotain käsittämätöntä. Niin siis nyt kun sanoit noin, niin ei meikäläinen olisi missään vaiheessa arvannut, että niin nuorena loppui Matti Nykäsen ura. Hämmästyttävää. Kyllä joo, että se Lahden MM-kisat 89, mitkä nekin meni, ei ihan pieleen, mutta koko lailla, niin kun siihen se ura päättyi, niin on se nuorena päättynyt kyllä 25-vuotiaana. On. Sitten jos mennään tähän Matin urheiluuran jälkeiseen puoleen, niin mitä sanottavaa sulla on siitä? No kyllähän se oli, kun siinä Matin ura päättyi ja itse oli semmoinen 10-vuotias, niin sitten alkoi Mattia seurasi kuitenkin, että mitä hän alkaa tekemään. Ja sitten ihmettelin, että laulajaksi alkaa. Ja sitten kun siitä puhuttiin mediassa, että Matti esiintyy televisiossa ensimmäistä kertaa laulajana, ja ei tiennyt oikein, että mitä sitä odottaa, että ei ollut kuullut minkälaista musiikkia hän tekee. Ja sitten sieltä alkoi topless soimaan, ja oli 10-vuotiaana ihmeessä, että mitäs se Matti nyt oikein meinaa, mutta kyllähän sieltä sitten kun tuli se laulu, se Vain mäkimies voi tietää sen, niin siitä tuli semmoinen lempparilaulu kyllä siihen aikaan. Ja kasetin totta kai ostin sitten omilla rahoilla.
Joo, kyllä vain mäkin mies voi tietää sen. Mihin sä uskot, että tämä Matin kansansuosio perustuu? Toki niihin voitettuihin arvokisamitalleihin. Mutta miksi Matista on tullut semmoinen hahmo, joka hän niinku on? Ja siinä todennäköisesti se aitous on siinä takana, että kun Matti urheiluurankin aikana tarjottiin vaikka minkälaisia suuria sopimuksia ja niin kuin Pepsikin tarjosi 1 miljoonaa markkaa sopimuksesta ja Joka on siihen aikaan ollut aikamoinen sopimus. Matti tuumasi siihen vaan, että minä en minkään limufirman mannekiiniksi ala. Ja sitten ei antanut tosiaan kenenkään muun määrätä, että oli aito oma itsensä ja eli päivän kerrallaan, että Matti ei ajatellut todellakaan huomista pisemmälle elämää, eikä rahaa eikä mitään, että se eikä rakkautta. Niin, siinä varmaan se urheiluurakin perustui justiin siihen, että joka päivä vaan täysillä. Joo, kyllä niin kuten sanoin, niin itse on sitä sukupolvea, joka ei ikinä päässyt todistamaan noita Matin urheilusuorituksia, mutta näitä muita suorituksia kylläkin. Ja jotenkin siinä Matissa vaan oli semmoinen joku mystinen juttu. Ja muistan sitten, kun tuli Matti-elokuva, mikä mentiin kattoon elokuvateatteriin, jossa Jasper Pääkkönen oli. Niin se on jäänyt itselle mieleen kyllä. Niin miten sä näit tämän Matti-elokuvan tuommoisena isona Matti-fanina tavallaan, miten sä näit sen elokuvan? Tekikö se Matille oikeutta vai olisiko se voinut tehdä paremmin? Joo, Matistahan ensimmäinen elokuva tehtiin vuonna 1992, se Mestari-elokuva nimeltänsä, johon Mattia pyydettiin näyttelemään ja Matti ei siihen elokuvaan suostunut osallistumaan ollenkaan, mutta ei se ei paljon katsojia saanutkaan, sitä ei markkinoitu ja ihan muutamalle salille vaan näytettiin, mutta tuo Solar Filmsin elokuva 2006, niin sehän oli, sitähän mediassa rummutettiin pitkään ennen kuin ensi-ilta oli ja totta kai menin ensi-iltaa katsomaan. Mutta kyllä se oli semmoinen pienoinen pettymys kyllä, että siinä Matista tehtiin vähän turhaan semmoinen pelle ja muiden vietävissä oleva kaveri, jota Matti ei kyllä ollut, että ei sitä muut voinut viedä. Kyllä Matti, jos jotain päätti, niin hän piti päänsä, että siinä toivoisin, että tulisi uusi elokuva, joka perustuisi näihin viime aikana tehtyihin elämänkertakirjoihin. Saataisiin kunnon elokuva Matista. Että ei se oikein jättänyt hyvää kuvaa tämä 2006 Matti-elokuva kyllä. Niin jotenkin itselle ehkä tuli, no näin jälkikäteen voin sanoa, niin ehkä Jasper Pääkkösen roolihahmo tavallaan vei sen Mattiuden tavallaan jonnekin muualle, mitä Matti Nykäsyys on. Niin ja näyttelijät hoitaa hommansa kyllä, ei ne mitään käsikirjoitukselle mahda. Että joo, ne tekee sen, mitä on kirjoitettu. Että joo. Ei oikein. Luulen, että vielä tehdään oikein hyväkin Matti-elokuva. Ja varmaan saisi ihan koko pitkän televisiosarjankin Matin tempauksista. Nyt on tämä uusin dokumentti kyllä, niin se on kyllä oikein hyvä, että mikä on tullut televisiossa, niin se on kyllä erittäin hienosti tehty. Sitten vielä haluaisin kysyä näistä Matin lentävistä lausahduksista. Onko ne tuttuja sulle? Kyllä, niistä on 3 kirjaakin tehty, mitkä löytyy kyllä hyllystä. Niin, no näitähän on
Mä voin täältä esitellä muutaman lentävän lauseen. Yle kirjoittaa, että nämä Matti Nykäsen lentävät lauseet tullaan muistamaan. Ja täällä on jokainen chanssi on mahdollisuus. Kyllä. Se on ihan 50-60 miten käy. No, tää Ylen juttu nyt oli aika paska. Mä en saa tästä sitä, mitä mä lähdin hakemaan tähän, mutta kyllä nuo Matin lentävät lauseet, niin ne on ainakin semmoinen, mikä on meikäläisen sukupolvelle tunnetumpia, kun ne Matin arvokisamitalit on nämä Matin oivallukset näissä tilanteissa. Että huominen on tulevaisuutta ja nämä tämmöiset lauseet, että mä otan Ruotsin kansalaisuuden ja muutan Kööpenhaminaan, niin ne on kyllä, niin ne on, Matin lauseet on jäänyt elämään. Kyllä, ne on mahtavia kyllä, että kyllä Matissa oli sitä filosofin vikaa kyllä ja ne on tullut tilanteen mukaan, että niitä ei ole mitenkään etukäteen pohdittu. Itsellä ehkä Matin lauseista kaikkein parhain on tämä tekemätöntä ei saa tekemättömäksi. On hienosti sanottu. Toi on kyllä, kun alkaa niin yön pimeinä tunteina, aamu 4 aikaa, kun et saa unta, niin alat miettimään, että tekemätöntä ei saa tekemättömäksi. Joo. Siinä voi olla, että ei tarvitse kyllä enää loppuyönä nukkua. Hei IG, kiitos tästä ja tää oli tämmönen Matti Nykäs pintaraapasu-jakso ja eiköhän me oteta vielä lisää jaksoja tässä. Tää oli itse toimittajalta eli minulta tämmönen pintaraapasu Matin elämää, että jos halutaan mennä syvään dataan, niin täytyy tutkia vielä tarkemmin noita tilastoja, mutta Matin sanoin, tekemätöntä ei saa tekemättömäksi, ja me voidaan sanoa, että podcastin äänitystä ei saa podcastin äänitykseksi, ellei sitä äänitetä. Onko vielä jotain semmoista loppukaneettia Matti Nykäsestä, mitä haluat kuulijoille sanoa, mitä mihin Matti Nykänen, mihin se tiivistyy sun mielestä? Matti on kyllä vaikea tiivistää mihinkään. Siinä on niin paljon on tätä justiin urheilupuolta ja sitten yksityiselämän käänteitä, musiikkia ja jos vaikka mitä kommelluksia ja sitten on vankilatuomio ja sitten miten sieltä noustiin vielä kansansankariksi. Urheilukaalassa palkinto sun muuta, niin kyllä siinä on niin paljon, jos vaikka mitä, että kyllä tosiaan pitää ottaa joskus vähän syvemmältä. Eli niin, Mattia on mahdoton tiivistää mihinkään, mutta voidaan sanoa, että Matti Nykänen on tämmöinen urheilun Vesa-Matti Loiri, jota ei voi mihinkään yhteen lokeroon pistää. Kyllä, siitä löytyy. Ihan yhtä lailla kuin Uno Turhapurosta, niin löytyy kyllä Matistakin. Kyllä. Tämä oli Radio Kääpälän Matti Nykäs-jakso ja meillä oli tässä IG kommentoimassa Matti Nykäsen uraa ja IGn omaa suhtautumista Mattiin. Ja eiköhän me tehdä tästä vielä toinenkin jakso. Mutta tämä oli Radio Kääpälän Matti Nykäs-jakso ja kiitos IG tästä vierailusta. Kiitoksia. Ja kuulijoille ei muuta kuin hyvää päivän tai yön tai aamun jatkaa ja se on morjens.